Moi! Tässä on taas Two Gymnastic Girls. Elikkäs mä näytän teille nyt käsillä seisontaa. Eli mä vähän niinku opetan, mutta en ihan opettaa, vaan okei, eli eka menet tällaisen asentoon. Että sun jalka tulee niinku tähän, toinen jalka tulee eteen. Sitten sä ponnistat tällä takajalalla niinku näin. Ja sitten siitä käsillä seisontaan. Eli sun jalkojen pitää olla niin kuin vähän yli tonne päin. Sillä että sun selkä vääntyy tonne. Eli niin. Ja sitten sä voit harjoitella sitä. No ei se mullakaan vielä mene niin hyvin. Eli sun selän pitää taipua tuonne. Eli sun jalat menee tuonne päin. Et se ikään kuin vääntyy. Mutta ei tarvitse jos se menee yli. Mä oon ottanut sillä, että se on taas mennyt yli ja sit mä oon tippunut siitä selältä. Ja se näin. Niinku sillä se vielä pystyy vääntyy. Myös se mulla onnistuu aina. Joo, siinä oli se. Sitten mä näytän teille. Mä yritän tehdä spagattia. Se on aika vaikeaa, mutta ihan sama. Eli mä heitän nyt tällaiset rähtit mun jalkojen alle, kun muuten mun jalat ei sit liugu. Se on vaikea päästä siihen spagattiin sitten. Kuvis. Mä pääsen spagattiin vielä lähellä on. Ja spagattiin on ohjeita sitten, että vielä. Eli tässä opit sitten kussa. Ui. Mäkin menen hyvätä yli. Se on pelottavaa, mä tiedän. Sitten mä näytän vaikka esimerkiksi kärrynpyörän, jos joku ei osaa. Eli se on näin. Sun toinen jalka on tässä edessä. Ja sun käsi on näin. Tää. Toinen on näin. Ja tää on täällä. Sitten silleen. Ei mikään. Joo, eli tässä oli tää mun, tai siis mun, eli, niin ja, sitten kun, sun ei tarvitse ihan heti harjoitella tavallisesti, vaan sä voit ensin, jos sulla on joku tyhjä seinä täällä, esim. Vaikka tää, niin tehdään sen näin. Tuista seinää vastaan. Joo, ja tässä tää mun video sitten oli. Eli mun serkun. Mun serkun ja mut sä näet YouTubesta. Eli tääkin video on YouTubessa.
Tai niin, nyt tää on YouTubessa. Niin, sä näet meidät tuolta meidän tyypiltä. Hello! Laitatte vaan tuolta hakuun Two Gymnastic Girls 11. Mut ette kirjoita sitä 11, vaan te vaan niin laitatte sinne 1 ja 1. Ja niin. Niin. Tässä tää mun video sitten oli. Oli. Tässä tää mun video sitten oli. Eli moikka! Two Gymnastic Girls. Moikka!